Pakko on tyhjä ja tässä on kaupan silla. Riita sanoo panemaan tämmöistä väriä. Tästä. Näin panen näin. Näin. Ja näin. No. Sitten laitamme näin. Sitten tämä panemme näin. Näin vain läpytämme. Näin vain läpytämme kanssa. Sitten on yleen kauniit toffut. Näin. Jos mitä on virhe tästä, muilla on pannat sitten näin.
Ja nyt näillään vielä, jotta se sillä villat hyvin mennäisi yhteen, vanuttaisi. Pitää näin yhteen puoleen, toiseen puoleen. Ja nyt jo voit lujempaa näillä, nyt jos siellä ei liikaheta. Mitä haluat, sitä eroa tässä. Minne päin vai? No pitäisi joka puoleen näin. Joka puoleen vanuttua tossa. Sitten näin. Sitten noin. Eikö mä makaan? Sitten ottui näin panna. Näin panna.
Tällaisena me ollaan valmiit tästä puolesta me on pantu. Nyt pitää tässä leikata. Nyt pitää leikata sieltä se muovipoikas. Pitää leikata oikein varovaisesti. Nyt me laitetaan näin. Näin panemme näin. Tuosta keseltä. Noin. Se pitää leikata. Se pitää leikata, jotta sinne ei vaan puhata sitten kokonaan. Tämmöis on. Joku se sille läksi vai niin. Ja sitten tämä reikä ei pidä laittaa kovin suureksi. Kunhan siitä levenee itsestään vielä. Mitä tää pilkoo? Onko senkin? No se tulee ihan... Katso, tuolla näkyy tuo muovi, nietkö? Näin. Tuolla. Tuolla on tuo muovi. Nyt voit... Näin vielä vähän. Otan. Näin. Niin? Mä virkoon liikkuu vähän. Ei pää jo liikata, mutta se oikein luttoo siitä suurena. Näin. Ja tämä sitten... 10 senttiä. Minä tarttukat. Tämä sieltä näillä otan poikes. Tuossa tuntuu niin. Ja samalla keinoin tässä nyt laitetaan. Meiltä tämä näin vai niin. Näin, nokkaus noin. Niin? Tak samalla keinoin nyt panemme. Riviin noin. No, tästä. Hop. No, tässä ollaan nyt. En nyt ensi kerralla tuossa laittaa. Tak, tässä meillä on lämmintä vettä. Nyt pitää ottaa kastoa näin. Siksi kun me pieltä päämme vanutimme sieltä emme, nyt pitää tänne käsi näin panna. Ja siitä sieltä näin vanuttua joka puolesta, joka kohdasta tälle sinne tuolta. Näin. Puolesta. Tämä on pitkä homma nyt tulo. Tehtäisiin ilmeisesti. Tässä tuolla on nyt siellä pitää siemestä ruotua sama mitä me laitoimme sieltä Ulkoot. Ja ulkoot kaikki näin pitää siitä. Kyllä minä olen ylen leviit. Ja sieltä näin. Ja samalla keinoin tuo. Katsotaan me rooma näillä. Tässä meillä on niinku liikkua ja vettä. Me otamme näitä tälle paloon. Sitten uppe tässä on liikkua ja vettä. Nyt näin laitaan. Näin. Tämän samalla keinoin. Tämä nyt voit ruotua vaikka vallan mitä. Näin. Näin. Nyt tämä kastaa.